on sun kauden viimeinen harjoitusottelu takana. Käy aikana peli läpi. 5-0 voitto AC Oulusta. Mitä mieltä siitä, mitä ajatuksia herättää? No, ei ollut isoja, meillä oli isoja pelillisiä tavoitteita, ei tuohon pelille oikeastaan asetettu, että kun ei tiedetty, miten vastustaja tulee, ja vastustajahan tulee aika junioripitoisella joukkueella, ja se on meille tässä vaiheessa kautta ihan, se on meille ihan ok, että kun tavoitteena on pitää sitä fyysistä valmiutta yllä, että kun tammikuun pre-season alkaa että tärkeintä on se, että on peli ja totta kai meillä muutama testipelaaja mukana, mutta kyllä se enemmän noi meidän harjoitukset mittaa sitä tekemistä kuin noi pelit ja mutta hyvä, erityisen hyvä eka jakso. Toinen puoli aika vähän ehkä meiltä sekavampi, mutta siinä on ihan coachissakin syytä, että mä laitoin pojat pelaamaan systeemillä, jota meillä on oikeastaan edes puhuttu tai harjoiteltu ja tässä 3 viikon jaksolla. Ja sillä oli hyviä mallikkaita esityksiä monella pelaajalla ja meillä on tosi nuori joukkue, 3 yli 25-vuotiaista pelaajaa meidän joukkueessa tällä hetkellä, niin siihenkin nähden niin hyvin nämä pojat suoriutuu, että kun nämä on oikeastaan ainoita 11 vastaan 11 tapahtumia, nämä 2 harjoituspeliä meille on ollut, että sen verran pieni meillä on tuo pelaajamäärä ollut treeneissä, että ei ole näitä päästy harjoittelemaan, niin se on se tärkeä, että saadaan semmoinen hyvä 11 vastaan 11 harjoitus ikään kuin myös samalla. Ja tulokset ei ollut niin tärkeitä, mutta kuitenkin 2-0 ja 5-0 ja tässä vaiheessa on vaikea löytää, sanotaanko, just sopivia vastustajia, että kun treenataan niin kuin harvat joukkoja treenaa tässä vaiheessa tai treenataan eri rytmissä, niin kyllä mä olin ihan tyytyväinen. Niin, 3 viikon jakso takana tavallaan, jos puhutaan siitä, että heiltä puuttuu muun muassa Jerryä, joka tulee vasta tammikuussa, Setsaarin on ollut armeijan leivissä ja sitten tavallaan pitkäaikaisesti loukkaantuneita muutama myös. Mm. Ja tavallaan sitä ollaan pakotettu niin testipelaajilla ja akatemiapelaajilla, niin miten on tuo 3 viikkoa sitten mennyt? No olihan se vaiheikas, että tosiaan kun me aloitettiin silloin 3 viikkoa sitten, niin oli hyvin vähän pelaajia, 2-13 pelaajaa ja hyvin varovaisesti sitä aina aloitetaan se harjoittelu, että pelaaja pysyy ehjänä ja sitten pikkuhiljaa niitä pelaajia alkoi tulla enemmän ja enemmän, otettiin muutama akatemiapelaaja mukaan tai lisää tuohon joukkoon ja sitten pikkuhiljaa asettu vähän siihen, että meillä alkoi olla 16-18 pelaajaa, vaikka meillä on näitä poissaolijoita on ollut Samuli Miettinen, Taneli Hämäläinen oikeastaan koko tämän harjoitusjakson pois. Saku Savolaista on kevennetty tosi paljon, Ibrahim Sisse on kevennetty tosi paljon ja semmoista, että meillä on, ja niin kuin sanoit, Setsaarinen Jerry puuttuu, Lauri Sahimaa vielä loukkaantunut, että meillä on itse asiassa aika vähän sopimuspelaajia ja niistä iso osa pois, niin nämä meidän akatemiapelaajat ja testipelaajat oli tosi tärkeitä, että saatiin tämä treenijakso onnistumaan ylipäätään, että saatiin harjoitukset niin sanotusti pyörimään. Mutta tavoite oli, että me ollaan, se fyysiset tavoitteet oli isoimmat tavoitteet, ei niinkään pelilliset vielä, koska joukkue ei ole vielä kuitenkaan valmis ja joukkue on paljon uusiutunut, niin enemmän ne fyysiset tavoitteet, että ollaan sitten valmiimpia toinen tammikuuta, kun treenit taas alkaa. Ja silloin pelataan nämä 2 samaa treenipeliä heti alkuun ja kyllähän melkein jokainen joukkue rakentaa sen oman treenipelikalenterinsa siten, että aloitetaan vähän ehkä, en mä nyt sano kevyemmistä vastusteista, mutta semmoisista vastusteista se tempo on hallittavissa, että hirveän kovalla kun pelillä aloittaa, niin se tietää usein loukkaantumisen, että aika varovasti tässä mennään ja meilläkin on niin kuin jo pre-season pitkälti suunniteltu, että siellä on yksi vapaa viikko enää treenipelille ja siihen me yritetään saada, katsotaan, että onnistutaanko me saamaan HJK siihen, mutta meillä on hyvä kalenteri niin kuin valmistautua tuohon ensi kauteen. No, haluan nostaa vielä tuossa akatemiasta, niin tuo Koistinen on esittänyt hyviä otteita, 2 peliä tuolta akatemiasta, mitä ajatuksia herättänyt päävalmentajassa? Joo, siis meillä on mielenkiintoisia pelaajia, oli tuosta akatemiasta mukana ja Koistisen Samu tosiaan yksi niistä.
Ja Samu on tietysti hankalalla pelipaikalla siihen nähden, että meillä on se pelipaikka aika vahva. Se, että Saarinen A-maajoukkueen varasijalla oleva pelaaja, Taneli Hämäläinen pelasi loppukauden siellä vahvasti ja Saku Savolainen pystyy myös pelaamaan tuota pelipaikkaa. Mutta Samu tuli ennakkoluulottomasti rinkiin mukaan ja Juankosken poika, eikä monta vuotta ole, kun pelasi vielä vitostivaria Juankoskella, niin nyt niin kuin veikkausliigajoukkueen ringissä ja on tosi hyvässä kunnossa, tosi sitkeä kaveri, tykkään siitä sen Samun asenteesta, että tuolla niin kuin uskon, että ja pyritään Samun kanssa niin kuin hommaa jatkamaan, että siellä on niin kuin muutama akatemiapelaaja meillä, jotka me haluttaisiin, että olisi ehkä vielä säännöllisemmin meidän mukana, mutta kyllä akatemiapelaajat tulee täydentämään paljon meidän joukkuetta niin harjoituksissa kuin mahdollisesti myös niin kuin jopa liigakapin peleissä, harjoituspeleissä talvikaudella, että yhteistyötä pitää tavallaan lisätä ja sillä lailla me saadaan tämä meidän junioriputki jollakin lailla toimimaan. Meillä tulee paljon pelaajia, mutta että viime vuosina ei ehkä sieltä niin vahvasti ei ole nousua tehty, vaikkakin meillä on paljon omia kasvattajia joukkueessa. Kyllä. Otetaan tähän loppuun vielä tietenkin säilynnästä kouluarvosanoista. Olet joskus tykännyt ainakin, niin millaisen kouluarvosanan annat joukkueen kolmiviikkoiselle treenijaksolle? No kyllä mä siis kuinka niin kuin tietyllä tavalla haasteellinen se on ollut, että pelaajamäärä on hirveästi vaihdellut, niin kyllä mä sanotaanko, että mä en ihan ehkä kiitettävää, eli 9- en uskalla antaa, niin mennään 8.5, että 8.5 asenteesta voisi antaa kiitettävän, mutta niin kuin aina on parannettavaa ja sillä lailla se kokonaisuus, että ajattelee, että siellä on nämä meidän ikään kuin vanhat pelaajat, miten vanhat pelaajat on koulinut noita nuoria, niin se on ollut mun mielestä myös kiitettävää, mutta sanotaanko näin, että kyllähän meillä vielä parannettavaa on siinä, että me sitten niin kuin tavallaan oltaisiin hyvällä suunnittelulla joukkueen rakentamisella valmiita, niin kuin valmiimpia tähän 3 viikon jaksoon, että me ollaan vielä aika, sanotaanko, vähän niin kuin vaiheessa, mutta se oli selvää meille jo etukäteen, että tämä ensi kausi tulee varmaan olemaan tietynlainen rakennuskausi, ja aina sitä toivoisi, että joukkue olisi valmiimpi, mutta nyt mennään tällä tavalla ja ollaan tyytyväisiä tähän tilanteeseen ja tokikin sillä lailla kiitettävää arvosanaa myös puoltaisi se, että nuo harjoituspelit niin kuin suoritettiin niin kuin kiitettävästi, että oltiin selkeästi parempia kuin vastustaja, mutta jos siellä olisi Real Madrid ollut vastassa, niin tietysti meillä olisi vaikeampaa ollut tai europelejä pelaava HJK vastassa, mutta kyllä tästä on hyvä jatkaa ja tässä me saatiin paljon informaatiota noista pelaajista ja jokainen pelaaja noista on sitten mullekin tutumpi tammikuussa, että siinä on kuitenkin mullekin aika paljon tuntemattomia, mutta jatketaan rakentamista. Hyvä, kiitos Hansu. Kiitos.